Ammattikorkeakouluun hakeminen. Äänessä Heidi Anttila. Ensin on päätettävä, mihin koulutukseen hakee ja selvitettävä, mikä on hakuaika. Tietoa koulutuksista ja hakuajoista löydät opintopolku.fi-palvelusta. Seuraavaksi pitää täyttää hakemus ja lähettää se hakuaikana. Lisäksi pitää huomioida mahdolliset ennakkotehtävät ja liitteet. Näitä kysytään, kun hakulomake täytetään opintopolku.fi-palvelussa. Hakuajat voivat vaihdella sen mukaan, onko koulutus suomen- vai englanninkielinen ja onko se yhteis- vai erillishaussa. Seuraavana on osallistuminen mahdolliseen valintakokeeseen tai valintakoekurssille. Usein käytetään yhtenä vaihtoehtona todistusvalintaa, eikä tällöin valintakoetta edes välttämättä järjestetä. Tai hakijan ei ole siihen tarpeen osallistua, mikäli hän tulee valituksi todistuksen perusteella. Tietoa haun tuloksesta. Jos olet saanut opiskelupaikan, muista ottaa se vastaan. Mikäli et saa opiskelupaikkaa, voit hakeutua polkuopintoihin tai avoimen korkeakoulun opintoihin. Opintojen aloittaminen joko tutkinto-opiskelijana, mikäli sait opiskelupaikan, tai avoimen korkeakoulun opiskelijana, jos paikka jäi saamatta. Opinnot avoimessa korkeakoulussa voivat olla hyvä tapa kokeilla opintoja, jos et ole täysin varma, mihin haluat hakea.